pikkasen vielä entrataan nokkaa, niin oisko se sitten siinä? Nyt pitää olla ihan tosiaan kieli keskellä suuta, ettei vaan hajoteta sitä. Yes. Tervetuloa tänne Mafka et Alakosken lasistudiolle ja galleriaan. Ja tehän olette nyt Riihimäen vanhassa lasitehtaassa, joka on perustettu 1910. Ja tää hommahan lähtee ihan siitä, että mulla on tässä tämmösiä niin kuin metallisia ruostumattomasta teräksestä tehtyjä puikkoja. Ja sitten niin aina jokainen puikko, ennen kuin siihen tehdään, niin dipataan tämmöiseen keraamiseen eristeaineeseen. Ja oikeastaan se on se idea, että tämän puikon niin kuin tämän päällysteen avulla me saadaan sitten se helmi siitä puikon päältä pois. Eli niin kuin jos ei olisi tätä keraamista möhnää välissä, niin käytännössä se tarraisi siihen niin lujaa kiinni, että sitten olisi vaikeuksia sen irrottamisessa. Mutta toi eristeaine pysyy siinä juuri sen aikaa, mitä työskennellään. Ja sitten lähtee aika mukavasti sitten irti, niin kuin tässä on yhden meidän kurssilaisen tekemiä juttuja, niin se lähtee ihan seuraavana päivänä rapautumaan tästä niin, että se helmi saadaan pyöriteltyä tästä puikon päältä pois. Ja sittenhän niin tosiaan raaka-aine mulla on tämmöisenä puikkona, että näitä on sekä niin kuin, tällaisia läpikuultavia massoja että peittäviä massoja, eli opaleja ja transparentteja. Ja näitä sitten yhdistelemällä saadaan aika hienoja juttuja, varsin kolmiulotteisia vivahteita ja tavallaan niin kuin jo ihan maisemia rakennettua tänne lasimassan sisään. Mutta sitten, että kun nämä pitäisi saada vielä sulatettuakin, niin mulla on täällä pöydän alla ihan nestekaasupullot ja sitten hapenkehitin, jolla me saadaan happea tästä niin kuin huoneilmasta erotettua typestä. Ja sitten niin samalla sitten tää kaasu saadaan palaamaan niin kuin oikein hyvin ja puhtaasti kuumalla liekillä, että siihen tosiaan se 1500 astetta saadaan. Ja saadaan se lasi aika sutjekkaasti sitten sulaksi siinä. Mä ajattelin, että pitäisikö meidän tehdä toi vaikka tunturipöllö näin alkajaisiksi. Tämmönen ehditään nähdä, ihan valkoinen pöllö, jossa on sitten vähän se mustaa kuviota. Hienot keltaiset, kirkkaan keltaiset silmät sillä on. Eli tosta otetaan kuiva puikko. Ja sitten kun toi on valkoinen, niin valitaan valkoinen lasi ja siitä lähdetään sitten tätä lintua työstämään. Härnätään tää lasi lämpimäksi. Sen takia, että tätä pitää vähän tälleen justiin härnäämällä lämmittää, ettei tää rikkoutuisi. Tässähän lasi lämpö laajenee samalla, kun se lämpiää ja sulaa. Joskus, jos se lämpö laajenee liian sutjakkaasti, niin sit se saattaa vähän poksua ja räiskyä. Et senkin takia on silmät hyvä suojata. Mut noin muuten sitten niin muuten sitten nämä rillit on justiin sitä varten, että näkyisi tavallaan tämä pieni lasimassa ja sen hehku ja liike paremmin. Eli jos haluatte nähdä kans, niin noi lasit saa pistää kiertämään. Ja tosiaan niin tämä massahan on aika vänkä siinä mielessä kans, että täällä ei ole mitään sulamislämpötilaa. Lasi on niin sanotusti amorfinen aine. Ja tässä lämpötilassa tämä on hyvinkin tällaista nestemäistä jo. Ja se viskositeetti siinä muuttuu koko ajan. Eli hirveän vaikea sanoa, että mitä se lämpö on, mutta tässä vaiheessa mä sanoisin, että kun se on ihan näin notkeeta, että se olisi siinä 1000 asteen paikkeilla, mutta nythän jo tässä vaiheessa sit ihan satoja asteita muutamissa sekunnissa se lämpö tippuu. Ja sen takia onkin hyvin tärkeä nähdä, että minkä lämpöinen se lasi on. Että osaa tehdä oikeat asiat oikeaan aikaan. Ja sitten niin lasihan tosiaan alle 500 asteen on ihan kiinteä materiaali. Ja sitten yli 500 asteen se lähtee pikkuhiljaa notkistuun.
Eli sillä tavalla justiin, tai oikeastaan siihen viskositeetin vaihteluun, niin perustuu tämä ihan kaikki lasin muokkaus. Eli tässäkin näkyy jo tässä helmessä, että tässä on aika isoja lämpötilaeroja. Toi on lähempänä 500 ja toi on varmaan lähempänä 1000 astetta. Et oikeastaan tässäkin tekniikassa mä pyrin lämmittämään lähinnä vaan niitä kohtia, mitkä niinku mitä mä haluan juuri sillä hetkellä muokata. Ihan aluksi niin me päätetään tässä, että kuinka tavallaan pitkä pöllö me halutaan, että se tulee istua tässä tällä tavalla. Aluksihan tämä ei välttämättä ihan pöllöltä näytä, mutta eiköhän kohtapuoliin saada vähän näköäkin siihen. Ja oikeastaan kun meillä on toi pituus olemassa, niin sitten mä haluan vähän tähän lihaa luiden ympärille. Eli ihan vaan kerätään tähän massaa sillä tavalla, että me saadaan se pöllön muoto esiin sieltä. Tehdään tavallaan niinku sellainen roppahelmi, jonka päälle sitten ruvetaan haaveilemaan kaikki muut osat, siivet, silmät ja nokat. Noin. Pikkasen lisään tätä massaa vielä tähän päähän. Nyt meillä alkaa jo ehkä se pöllö pikkuhiljaa sieltä hahmottua. Nyt vähän viimeistellään tuota päätä. Tässä on hyvä pöllö, niin kuin tämä ihan alkuaihio. Tällä tavalla se syntyy. Näin. Ja sitten niin seuraavaksi mä hahmottelen tähän vähän siipien paikkaa. Ja silloin niin se sit mahdollistaa sen, että saadaan paikannettua sitten se naama ja lähettyä sitä tekemään. Se on mun mielestä näissä pöllöissä melkein se mielenkiintoisin juttu. Ihan tavallaan sitten niin kuin piirretään tässä vaiheessa tähän pohjalle nämä siivet. Samalla sulaa siihen mukavasti lisää massaa, niin saadaan hienoa kolmiulotteisuutta tähän pöllöön myös. Meikäläinen, jos lähtisi tuohon, niin olisi kaikki sormittu. No tässä on se hyvä onneksi, että niinku on tukevasti kyynärpäät pöydällä, jolloin niinku tämä asento on mulla aika tukeva. Sitten niinku huomaatte, että mä pyrin pitämään aika läheltä molempia puikkoja, sekä tätä metallia että lasia kiinni, niin silloin tavallaan siihen on tosi hyvä otekin. Ja sitten puikko ei kuulu. No yllättävän vähän se, että kyllä niin kuin tavallaan mä pidän heti miten siitä kiinni, mistä sitä kärsii pitää. Että ei tää mitään tuskaa kuitenkaan tuota. Ja nyt sulatetaan sit just silleen sopivasti vähän näitä siipiä alaspäin, että siinä massa meillä siinä onkin jo, mutta sit tosiaan, että jos halutaan se oikeeseen muotoon vielä tähän, niin sitten tämmönen vanha voiveitsi on tässä aika hyvä vehje. Tää on hauskaa tää lasin tekeminen siinä mielessä, että jos katsotte vaikka tuolla hytinkin puolella noita työkaluja, millä me siellä tehdään töitä, niin ne on oikeastaan niin vanhoja ja periaatteet on ihan samoja, mitä lasia on tehty tai puhallettu just se 2000 vuotta. Eli siihen ei niin kummosia käsityökaluja tarvita. Meillä alkaa olla aika kiva tää selkäpuoli, että siivet on kauniisti kohollaan, mutta selkeästi jo niin kuin muotoutunut tässä vaiheessa. Ja sitten oikeastaan nyt olisi aika haaveilla sit sille sitä silmää ja hyvää pöllön katsetta. Lähdetään tekemään sitten oikeastaan jo tämmöisellä stringerillä, eli mä oon tästä mustasta tangosta sulattanut tämmöistä ohkasta nauhaa. Eli siinä vaiheessa, kun toi iso puikko on jo kömpelö tämän kuvion tekemiseen, niin sitten siirrytään tämmöiseen nauhaan, että niitä voidaan sitten aina sulattaa vähän eri paksusta aina kuhunkin tarkoitukseen. Mutta tästä saadaan sitten toi ensimmäinen musta läikkä tähän. Siinä on yhden silmän alku ja tässä on toisen. Näin. Ja sitten sulatetaan ne vähän sen
lähemmäs tota kroppaa. Tällähän on semmonen silmä, että tota, siinä on ensin musta rinkula, sitten on keltainen ja sitten taas tää musta täplä siinä sitten sisällä. Elikkä tarvitaan itse asiassa 3 pisaraa sisäkkäin ennen kuin se silmä saadaan syntymään. Ja sitten on keltaisen vuoro. Keltaisestakin on esivalmisteltu justi ennen kuin tulitte, tein valmiiksi meille nää. Ei mene sellaiseen aikaan. Ja sitten niin tota, tää on nytten aika sellainen tarkka juttu, että tässä ei paranisi hirveesti käsi täristä, että nämä pisarat menee oikeaan paikkaan sen takia, koska tätä on aika haastava korjata, että sanotaan, että näin pientä kun tehdään ja jos jotain haluaisi vaikka peittää, siihen tarvitaan ensinnäkin hyvä määrä massaa, mutta näin pienessähän se suhde heti kärsisi. Oikeastaan niin kuin voisi sanoa, että se lintu olisi mieluumminkin aloitettava alusta, jos tässä jotain tyyrii tässä vaiheessa. Painetaan taas pikkasen voiveitsellä. Ja nythän nämä meidän silmät on tällaiset niinku pyöreet. Mutta tällä on pikkasen tuima katse tällä kaverilla, niin voidaan vähän lämmittää. Mä otan tällaiset pienet pihdit ja vetäsen sitten nämä silmät tollasiksi. Otetaan kulmia vähän kurttuun. Niin. Tästä tulee mainion näköinen tyyppi. No, olisiko se siinä sitten. Elikkä tossa näkyy sitten se ero siihen, että kun oli pyöreät silmät, niin nyt sillä on sitten, tulee vähän sitä tuimempaa katsetta. Näettekö sinne asti? Noin. Sitten niin tota, mä en vielä tässä vaiheessa puota ihan sitä viimeistä mustaa sinne sisälle sen takia, että mä haluan ne jäävän vähän koholleen. Niin tässä vaiheessa voisi olla hyvä tehdä sitten pyrstöön sit se kuvio, mikä siihen tulee. Elikkä tota, ne on semmosia jänniä, hieman suomunomaisia nämä sulat. Niin ensin laitetaan nämä mustat pallukat siihen. Tällä tavalla näin. Näissäkin tää on hirmu hieno tää lintuhomma siinä mielessä, että kun pyrkii tekemään mahdollisimman näköisiä, niin tässä samalla oppii linnuista aika paljon. Et niinku, jopa lasinpuhaltaja ei voi olla oppimatta, kun tossa on kaikki, että missä ne pesii ja että tota, onks ne muuttolintuja ja mitä ne syö, niin tää on sillä lailla ihan yleissivistävä juttu ollut tää linnun tekeminen. Noin. Mulla täällä pientä pätkää tätä valkoista stringeriä. Jes, oli just sopiva palanen. No. Nyt tosiaan meillä on nämä sulat on tämmöisessä vaiheessa, että ne on niinku ikään kuin pyöreitä mollukoita vaan. Niitä ei ole vielä ihan sitä, mitä mä haluan. Vaan silloin niin tota, olisi syytä peittää tästä mustasta täplästä aina tämmöinen pieni osa, jolloin sillä me saadaan sit se juuri sen tunturipöllön sulan malli siihen. Näytän kohta teille, että miten tää homma muuttuu. Mielestäni aika oleellisesti. Tuommoinen tosiaan tuli siitä pyrstösulasta. Pikkasen voidaan nyppiä. Täällä ei ole mikään valtavan pitkä pyrstö, mutta kuitenkin kun nypitään, niin saadaan vielä vähän sellaista niin kuin sulkamaisuutta lisää siihen. Tästä näin vaan, tämmöisillä pienillä juuri tähän hommaan sopivilla pienillä pinseteillä. Ja tosiaan tässä pitää sitten oikeastaan, kun meillä on nämä pyrstöt venytetty, sitten aika hyvin myös pitää mielessä, että pyrstö on aika ohkainen, jolloin niin kuin pitää varoa, että se ei pääse alle 500 asteen välillä aina lämmittää sitä.
ettei se rikkoudu tässä vaiheessa. Eli jos tämä työ pääsee alle 500 asteen, niin sitten nämä linnut voi ihan hajota vielä tässäkin ennen kuin niitä on edes saatu valmiiksi. Että semmosia haasteita tässä tekemisessä on. Sitten mä pikkasen pohjustan nokkaa tämmöisellä harmaalla. Tällähän on ihan musta nokka. Oikeastaan nyt tässä seuraava homma on viimeistellä tää pöllön pää. Sitten voitais tehdä tosiaan ne silmät. Sitten tosiaan kun tää on valmis, niin näytän teille vielä kaikille lähempää tän. Tosiaan tämmöisessäkin menee jonkun aikaa. Ja näähän on sellaisia töitä, että näitä ei voi keskeyttää, eli välissä ei voi käydä kahvilla ja sitten jatkaa. Että yhdeltä istumalta nämä tehdään, että justiin tuossa kävi ennen kuin tulitte yksi kaveri kysymässä kuikkaa, niin vitsi, se on kyllä sellainen, että tässä ei vitsi kuikkaa näyttää, koska jo sen yhden linnun tekeminen vie pitkälti toista tuntia. Eli sekin on semmoinen, että yleensä niitä tehdään sitten jo niin kuin iltaisin tai yöllä, sitten kun tietää, että ei varmasti tule niin kuin mitään keskeytyksiä. Että sitä ei voi sitten jättää siihen. Aika paljon tosiaan tehdään ihan näitäkin tilauksesta, koska harvoin on aina niitä kaikkia lintuja, mitä asiakkaat toivoo. Ja sitten tietysti noin korut kans. Minkä hintaiseksi tuo yksi lintu aina tulee? No tää on 40 lintu tää sitten, kun se on niinku sidottu valmiiksi tommoseksi kaulakoruksi. Ja valitettavasti tätä lintua ei vielä saada tänään tästä puikon päältä pois. Nämähän sitten menee tuonne jäähdytysuuniin lämpimään vielä niin täksi päiväksi. Ja sitten yön aikana niin sit jäähdytetään hitaasti huoneen lämpöön niin, että se lämpö tai se kutistuminen, mikä siinä tapahtuu, ei tee tepposia. Eli jos sitä jätettäisiin vaikka niin kuin tämä helmivalmis tuotos tähän pöydälle, tai vieläpä pahempi pistettäisiin veteen, niin sit se hajoaisi sen takia, koska se ei niin kuin kestä sellaista yhtäkkistä jäähtymistä, vaan se pitää hyvin tasaisesti niin, että se koko massa jäähtyy yhtäaikaisesti. Pitää jäähdyttää. Tässä kun mä höpötin, niin samalla kädet kävi ja teki nokan tohon. Nyt mä luulen, että tää tyyppi on aika lailla valmis, että nokka tuli siihen ja sekin sitten saatiin noilla nyppäreillä just oikein näköiseksi. Mä voin tosiaan kiertää. Aina välillä käyn lämmittämässä ja sitten jatkan kierrosta. Noin, taas on vähän lämpöä, niin ei hajoa heti matkalla. Puikko pois, siihen jää se reikä, niin siitä sitten pujotetaan. Itse asiassa noista voi katsoa sit niinku vastaavalla tavalla. Ja sitten hyvin usein mä käytän justiin näissä semmosia läpikultavia helmiä. Noin, näittekö tekin sinne? Noin. Tämmönen juttu. Ja sitten tosiaan, kun tää on valmis, niin mä sujautan tämän tänne jäähtymään. Eli täällä on 485 ihan tarkka lämpötila ja siellä se on sitten tämän päivän. Aamulla otetaan puikosta pois ja saadaan sitten sidottua. Kiitos, kiitos. Olen lasin kanssa ollut tekemisissä ihan pikkupojasta. Mä asuin tuon Iittalan tehtaan vieressä. Kirjaimellisesti kivenheiton päässä portista ja 14-vuotiaana menin ensimmäisen kerran kesätöihin, niin kuin olin lasinpuhaltimoon. Ja aika nuorena aloittanut sillä lailla ensimmäiset kosketukset. Ja Iittalassa olen ollut luonnollisesti puhaltamassa monta vuotta ja sitten olen opettamassa UTR:n lasikoulussa 7 vuotta lasinpuhallusta. Ja täällä Riihimäellä nyt 5 vuotta ollut tekemässä omia juttuja. Eli mehän puhalletaan näitä omia töitä, mitä on nyt oikeastaan kaikki mitä täällä on meidän omaa tekoja. Ja sittenhän järjestetään myös tällaisia elämysiltoja, eli kuka tahansa teistä voi tulla puhaltaan oman esineen. Eli suunnittelet oman esineen ja sitten me yhdessä puhalletaan sen. Niin, tuossa on lasiuutta. Mä voin kertoa tässä oikeastaan matkan varrella. Tässä on lasiuuni, toi uuni. Siellä on 1100 asteista massaa, toista 100 kiloa.
sellaisessa keraamisessa astiassa, sanotaan upokkauksessa. Lämpiä sähköllä, teho on 170 kilowattia, eli ihan hyvin pystyy saunaa lämmittämään, aika useampaakin sillä teholla. Tämä uuni on sitten sellainen, missä käydään esille, että aina lämmittämässä työn aikana, senkin te kohta, kuinka sen kanssa pelataan. Ja tuo kirkasuuni on jäähdytysuuni, että siellä on 500 astetta pikkasen alle, että se on niinku sinne esille, että laitetaan jäähtymään. Eli siellä on siinä 500 asteessa koko päivän, esineet laitetaan sinne. Ja illalla sitten laitetaan lämpö pois päältä, niin yön aikana ne jäähtyy huoneella. 500 asteessa lasi on ihan tällaista kirkasta. Tämä voisi olla, se on ihan kova ja kirkasta 500, mutta sitten kun lämpötila lähtee siitä nousee ylöspäin, niin se lasi alkaa pikkuhiljaa notkistua. Eli 1000 asteessa se on sellaista aika jäykkää vielä siinä, mutta kuitenkin nestemäistä, ja 1100 on sellainen niin normaali työlämpötila. Mutta nyt mulla on tarkoitus tehdä tänään jokihelmi maljakko. Eli tässä on idea se, että mä kuuntelin radiossa, oli sellainen luonto-ohjelma, missä kerrottiin jokihelmisimpukasta. Ja siinä ohjelmassa kerrottiin, että se jokihelmisimpukka vaatii elääkseen puhtaan ja juoksevan veden, että jonkun niin kuin puron tai vastaavan. Näitä olosuhteita ei oikein Suomessa ole, kun kaikki on saastunut ja on tehty patoja ja kaikkea. Eli kun se lisääntyy, niin se vaatii tuon lohikalan, mikä kiruksessa se on toukkavaiheessa, että se ei edes pysty lisääntyä, jos ei joissa ole lohikaloja. No siitä ohjelmasta mä joka tapauksessa sain idean, että mä tein sellaisen maljakon, missä on se veden kuopu tuolla toisella puolella. Ja kun niitä simpukoita aikoinaan yhdistettiin niiden helmien takia, niin mä tein se jokihelmisimpukan helmeen sinne vastapuolelle. Eli tässä on helmi. Sitten on se veden kuoku taustalla. Ja voin laittaa tämä vaikka kiertää, jos haluatte. Niin näette, kun tästä pohja ei ole ihan hyvin tehty, että tämä pitää vaan hioa. Eli tällainen esine tulee ihan kohta. Mulla oli pilli tuolla vähän jo lämpiämässä. Kylmään pilliin niin ei saa tulla. Sitten saatte kysellä ihan koko ajan, ettei ole niinku... Tämä ei ole mikään sellainen hartaustilaisuus välttämättä. Eli homma lähti aina siitä, että pilliin otetaan lasia. Kerätään tuonne alus aina vähän pienempi lasimäärä. Että se pystyy ottamaan pilliin 10 kiloa lasia kerrallaan. Tämä on tällaista aika vetelää. Onko tuolla uunissa sitten sitä? Uunissa sitä on. Siellähän se lasi sulatetaan lasiuunissa. Kyllä. Vähän muotoilen alkuunsa. Nythän tää on vielä umpinaan. Mä pikkasen puhallan tähän pilliin ja katsotaan, että tulee sitten ilmaa tonne lasin sisälle. Kohta pitäisi ilmestyä sellainen kupula. Ja niin näin tuli. Huomasit. Elikkä mä puhan siellä, että samalla peukalla ton pillin päähän, niin se pieni paine, mikä en mä paljon puhaltanut. Se pieni paine siirtyy tänne pillin kuumaan päähän. Tästä eteen, tää alue pillistä on aika kuumaa, niin se tietysti ilma lämpiää kuumassa. Laajenee kuumassa, niin se nostaa painetta ja se tulee sitten se ylimääräinen paine tuolta kuuman lasin sisältä ulos. Eli tässä olisi nyt tällainen niin kuin ihan alkulasia. Kohta mä kerään lisää lasia. Että me saadaan sitten ne kuplat ja ne soodat. Siellä toisella puolella ne, se on sellainen pienempi ja tiheempi kuplamäärä. Se on saatu aikaan ruokasoodalla. Ja sitten siinä etupuolella on sellainen yksi iso kupla, niin sen mä teen sitten ihan vartavasti tekemällä, niin näette sen kohta. Avaatko vähän isommaksi? Teemu on meillä työharjoittelijana tuolta Lumijärven lasikoulusta. Aloitti eilen. Siinä on lasia jo vähän enemmän kuin äsken.
erilaisia työkaluja tässä käytetään. Että lasiahan on puhallettu tuossa pari tuhatta vuotta. Lähetä sinne ilmaalissa. Vaikka lasi itsessään on materiaalina, niin vähän lähtöstä riippuu joku 5000-6000 vuotta vaan. Nyt mä teen tähän tällaisen syvemmän kolon syvennyksen tällaisella puikolla. Tähän olisi, tämä on sitten idea se, että kun siinähän oli se ilmakupla, missä on mikä merkkaa sitä sivuka helmeistä, se tulee tällä. Eli painetaan syvennys. Niin siihen sitten kohta jää ilmakuploja. Ja sitten ne soodakuplat, mä teen sillä tavalla, että mä vähän ripottelen tuohon veteen soodaa. Tuo on ihan tavallista ruokasoodaa ja lastan tämän lasin tuohon soodaveteen. Niin ajatus on se, että siinä vedessä oleva sooda vähän tarttuu tämän lasin pintaan. Ja sitten kun tähän lisätään kohta uusi kerros lasia, niin tämä sooda, mikä tässä on, niin alkaa muodostaa kupria, eli se on vähän niin kuin leivonnassakin, niin sehän muodostaa kaasua, hiilidioksidia. Niin. Tässä on vähän sama juttu. Okei, nyt tämä voin näyttää vähän lähempää, kun tämä näyttää. Siinä on sellainen iso kupla ja, tai iso kuoppa ja sitten on sitten souda. Nyt on kaksi kerrosta lasia ja otetaan vielä yksi kerta. Soodakuplia, kaikki muu paitsi tuossa keskellä on se yksi kupla, minkä mä tein niin kuin painamalla sen kolon, niin sinne jää se ilma vangitsi. Ja sitä vaan lähdetään tällaisella puisella, sanotaan kuupalla, muotoilemaan tätä esinettä oikeaan muotoon. Mä sain sen pinnan aika lailla silleeksi. Mä teen seuraavaksi toisen uran tuohon, sanotaan leikkauksen, mistä tämä jonkun ajan kuluttua sitten saadaan pillistä irti katkaisukohta. Sitten tällaista sanomalehdota taas vähän lähdetään muotoilemaan. Sitten mä kuljetan kuumaa lasimassaa niin tuonne kohti päätä, eli se on se tuleva esineen pohja. Tuossa pala ei ole käynyt. Ei pala. Se on niin paksu ja tiivis toi sanomalehti ja se on märkä. Se on tuolla Hesaria vai maaseudulla? Mä kuulin tuolla Jenkeissä sanovat, että Neltun tekee New Yorkissa, niin New York Times on paras. Ja sitten jossain Nuutajärvellä, se on vähän lähempänä Tamperetta, niin siellä on tuo aamulehti on paljon parempi. Eli samaa sanomalehti selluloosahan ne aina on. No ja nyt tämä oli jo. Siinä oli se kylmä sisäosa ja tämä muutenkin pääsi jo vähän kylmettyä tuo lasi. Mun täytyy saada se lämpöiseksi, mä pystyn taas muotoilemaan sitä lisää. Ja mahdollisesti jopa pikkasen puhaltaa. Eihän tähän on paljon puhallettu, että lasin puhaltaminen on aika paljon muuta kuin varsinaista puhaltamista. Enemmän se on niin kuin kädellä puhalailu ja käsityö. Oli vähän kuumemmaksi ja vetelämmäksi. Villikin rupesi punottaa. Se jää sinne.
ei sinne jää mitään painetta, mikä työntää sitä ilmaa pois. Ja kun mä sinne kerran puhalla, niin se on siinä. Ei se, ei se pyri se ilma sieltä pois uudestaan. Ei, sinne, ei siellä ole mitään niin kuin painetta, että pystyt silmään ulos. Noin. Eli tämähän on se pohjapuoli, mitä mä nyt taputtelen. Tässä tulee esineen pohja. No, se on jo noin kova. Ihan kolisee. Mutta tuolta sisältähän se lasi on vielä kuumaa, että se on varmaan niin kuin 200-300 astetta kuumempaa tuolta sisältä kuin tuo ulkopinta. Eli ihmiset aina kysyy, että kuinka kuuma se on nyt, niin se on vähän mahdoton sanoa, kun se on niin kuin pinnasta, tai sitten täältä se on kylmempi kuin täältä pohjasta. Ja koko ajan se muuttuu se lämpötila, koko ajan se jäähtyy. Mutta noin tarkeasti voisi sanoa, että kun se lämpötila tuossa lasiuunissa on 1100 astetta, niin siitähän se alkaa heti jäähtymään, kun se tulee huoneilmaa. Ja sitten toisessa jäähdytysuunissa, kun se lämpötila on 500 astetta, siinä 500 asteessa lasi on jo ihan kova. Niin se on siinä 1000 ja 500 asteen välissä se lämpötila käytännössä niin kuin tämän yön aikana. Paitsi tämä uuni lämmittää tämän lasin, niin vielä kuumemmasti tuo 1100 astetta. Täällä on varmaan joku 1200-1300 astetta tässä tuossa lämmitysuunissa. Se on kaasu. Se on kaasu. Tuo lasiuuni varsinaisesti on, se on sähkö. 70. 70. Joo, 70 kiloa. Ei saa. Joo, joo. Se on jo liikaa. Nyt tämä esine on valmis, tuohon sanotaan suunnilleen puoleen väliin saakka tuo muoto. Ja se pitää saada pillistä irti. Niin Teemu nyt ottaa lasia tuollaiseen rautaan, jota sanotaan putteliksi. Ja se tartutetaan tähän esineen pohjaan. Yeah.
paljon tarvitse. Olen aika lähellä valmis. Pikkasen täytyy vielä tuota yläosaa vähän ehkä kaventaa, jos te saisi vaikka vähän pidennettyä, niin se olisi siinä. Sen soorakerroksen sisäpuolella on lasia ja ulkopuolella on lasia. Okei, mun täytyy nyt taittaa tää tuonne jäähdytysuuni. Vaikka tuon alaluun. Joo. Nehän on kaikista vaarallista, kun käsi hipostat tuohon. Tällainen homma.